Shashlikin klassikko, Iivanan miekka. Ota kumihanskat käteen vielä. Jes, eli nyt kasataan Iivanan miekka häneen. Löytynyt Shashlikin listalta todella pitkään ja löytyy edelleen. Tulkaa tyyppaa. Mitä meillä tähän tulee? Härän sisäfilettä. Tää on marinoitu, eli lähdetään pujottelemaan lihaa sisään. Sitten seuraavana meille tulee marinoitua lampaan ulkofilettä. Sitten meille tulee pekonia, tää on rullattu tähän. Sitten pepperonia. Sitten mennään taas härän sisäfileeseen. Sitten kun näitä pujottelee, niin yrittää laittaa ne silleen, että ne olisi nätisti. Sitten tulee semmonen nätti nippu. Jes, meillä on 2 härkää siellä. Sen jälkeen lammasta. Sitten taas mennään pekonilla. Luettelee aina mantramaisesti tätä, kun en muista ikinä, niin mun pitää olla pekoni, pepperoni. Nyt kun me tehdään varras 2 hengelle, niin lähdetään käänteisessä järjestyksessä tekemään peilikuvana tää vastaan. Eli sitten mennään takaspäin. Uudestaan nauta, pepperoni, koni, lammas, härkäsisukka. Tämmösiä 40 grammasia paloja. Pepperoni, pirskahtelee marinaadimehutkis sieltä. Ja sitten viimeisenä lammas ja nauta. Tältä se näyttää. Kohta näyttää vielä paremmalta, kun pistetään paha poika tonne grilliin. Ja sit varmaan kaikilta kotikokeilta löydät tämmösiä miekkoja sieltä himakeittiöstä, niin totta kai voi tehdä varrastikkuihin pienempänä versiona. Ehkä itselle tärkeimpänä on se, että se varrastikku on vähän flätti, eikä semmonen pyöreä, niin sit nää kaikki lihat kestää hyvin, kun lähtee kääntää sitä. Sitten laitetaan liha grilliin suoraan. Täällä on ollut pari minuuttia. Grillissä lipataan ympäri. Sitten otetaan minuutti toiselta puolelta. Meillä on lihaa grillattu 4 minuuttia. Hyvät pinnat kiinni. Otetaan vielä pari minuuttia uunissa, sen jälkeen annan vetäytyä sen noin 15 minuuttia. Sitten se on täydellistä.